Montako 100 euroa? Sen käteen, niin kun otti pieni hetki. Ei tässä semmosia niinku mulla. Kutsi. Tuossa on 202. Eikä tuon kumman. Elämä on. Elämä on. Kahta omalle semmonen korvissa. Muistatko, Alex, terveysasemalla vähän? Tuolla on pokaaleja aika paljon. Kumpas olkaa laitetaan. Muussa osa puhdistetaan, niin älä koske enää sitten. Hyvä. Tämä merkkaantuu sillä koottoon. Noin. No ei. Ei ehkä ihan näin pienestä vielä. Missä jos käsipeili tossa on pikkunen. Onko se nyt sopivalla kohdalla? Joo. Makuutuomareiden mielestä kanssa. No kyllä, varmaan tuossa on ihan. Tervetkään tuomareina. Raha vaan pällistellään. Me ollaan retardoja. Alex, kesken kolviksen laatuveettu elin. Nyt liiku. Hyvä. Nyt se on se. Hyvä, Alex. Nyt se vähän kuumottelee. Pikkusen se kirpasi. Hyvä, nyt onpa hyvän näköinen. Kyllä se sitten Se kohta helpottaa. Vähän aikaa se tuntuu. Se on tosi näin. No niin, se oli tosi reipas. Hyvä. Katoppa peilistä. Oli hyvä ilme äsken. Katoppa nyt, siinä se on. On kuule hyvä.